Melkein tippui tämä kassakaappi alas. Pitäisiköhän nostaa tämä tästä alas? Ihan varmaan. No niin. Eli tänään mulla on testissä tällainen tuote. Valiojogurtti mustikka. Eli mustikan makuinen valiojogurtti. Joo. Niin. Ja sitten aloitetaan testaamaan. Avataan tämä. Tommosta. Liilaa. Liilaa paskaa. Joo. Aloitetaan sitten. Ehkä tämä valiojogurtti, tai mustikamakuinen valiojogurtti saa arvosanakseen 4/5. Muuten hyvä, mutta nämä mustikat ja tämä koostumus pilaa tän, koska tää on aika tämmöstä vetistä. En mä tiedä johtuuko se koostumuksesta niin siitä, mutta se johtuu siitä. Vähän liian kauan ollut ehkä jääkaapissa. No, seuraavaa kertaa sitten.